No niin, nyt ollaan Paraisilla koputtelemassa Nyevi Pargas och knackar dörr med Taru Päteri. No Taru, mitäs täällä Paraisilla on mennyt? No varmaan ihan yhtä mukavasti kuin eilenkin. Onneksi meillä on nyt tämä kaksikielisyys tässä etuna, että Mikael hoitaa noin ruotsinkieliset ja mä nyökyttelen sujuvasti siinä vieressä. Niinpä. Mut me ollaan nyt kierretty omakotitaloja. Tässä tämä loppuaika. Ja ihmiset on hyvin ottanut vastaan. Joo, ja sit mä luulen itse asiassa, että omakotitaloissa ovet aukeaa jollain tavalla vielä helpommin. Niin. Että iloisesti ihmiset myös yllättyy, että ei meitä mistään pois ajettu. Niin. Mä kiersin tuossa, niin kuin Taru tuli, niin 3 kerrostaloa. Ja siinäkin oli ihan hyvä vastaanotto. Yksi vanhempi mies kutsui sisälle ja istuttiin siinä ja rupateltiin hetkiä. Toiset vaan tulee tervehtimään ja se loppuu siihen, mutta ihmiset on erilaisia.